No niin, eli moro vaan taas kaikille. Nyt tässä on jälleen se aika vuodesta, kun ilotulitteet alkaa olla ajankohtainen aihe. Ja sen takiahan me ollaan täällä byrokratian sivuilla. Otetaanpa tuosta mainos auki ja katsotaanpa mitä täältä oikein löytyy. Joo, tähän alkuun pikku info ennen kuin aletaan tarkemmin selailemaan, niin mahtaa tämä byrokratia jäädä tänä vuonna ainoaksi ostopaikaksi nimittäin. Mitä tässä nyt on noita muita mainoksia ehtinyt kattella, niin kyllähän ne on sitä ylihintaista pahvia ja siihenhän mä en halua oikein omia rahojani sijoittaa, niin mennään tällä laadukkaammalla linjalla. Mutta joo, pidemmittä puheitta. Tässä on kynä. Tässä on paperia. Aletaanpa tehdä tässä listaa ja tsekkaillaan näitä, mitä täältä oikein löytyy. Lyömä tuosta vaikka vähän isommaksi, niin näkee vähän paremmin. Joo, täällä on tosiaan tämä Pipo-kampanja. Se on tänä vuonna näköjään, että kuostaa patoja yli 100 eurolla, niin saa tommosen byrokratia pipoon kaupan päälle. En ole ihan varma, täyttyykö itsellä tuo raja, mutta jos porukatkin täältä jotain ostas, niin kyllä se sitten varmaankin täyttyy. Siinähän on heti ekana tommonen näppärä 2 kilon kakku, niin kuin saattaisi joku kuusaalainen ilotuliteharrastaja luonnehtia. Mutta tää menee vähän se yli meikäläisen budjetin, niin jätetäänpä se tänä vuonna tuonne hyllyn puolelle. Mutta sitten tämmönen Finlandia-pata, ja siinä on peräti 800 grammaa pyromassaa ja 38 milliset putket. En tiedä, voiko tuohon hintaan olla kovin suuri pettymys. Että tämmönen se pitää varmaan laittaa ostain. Katsotaanpa vielä vaikka tuo video tässä. Joo, ihan vakuuttavaa olosia laakeja. Niin. Noita efektejähän voisi melkein verrata tuohon megapataan. Että ihan mukavaltahan tuo näyttää. Laitetaanpa se tuonne listan puolelle vielä. Joo, semmonen pikkunen aloitus siihen listaan. Ja vähän on tuo käsiala päässyt heikkenemään, kun tuolla ammattikoulussa ei ihan hirviesti ole tullut sitä harjoiteltua. Mutta kylläpä se siitä. Sittenhän meillä on täällä tämmönen kuin Big Boom ilmapallo. Sitten meillä on täällä tämmönen kuin Big Boom ilmapommilajitelma. Se on ehkä vähän turha suolaseen hintainen. 5 ilmapommia tuohon mun budjettiin, että vähän mietin tuota, mutta saattaa jäädä tällä kertaa ostamatta. Sitten on tuommoista isompaa pataa. Ja sitten Angry Dog, tuommoinen keppisetti. On kyllä hintalaatusuhde kohillaan, mitä tuossa videota vähän vilkasin. 12 eurolla 7 kohtuu hyvän näköistä keppirakettia. Katsotaanpa videoja lisäillään tuossa listaan. Semmonen. Joo, eiköhän nuo riite vakuuttamaan, että kohtuu hyvää tuote on kyseessä.
Joo, sitten siinä on vähän tuommoista hintavampaa keppisettiä. On varmaan kohtuu hyviä nämä, mutta ei ole ehkä niin säväyttäviä, että tekis mieli ostaa. Ja näin. Nyt ollaan tämmöisessä pienten patojen osiossa ja Mini Panda lähtee kyllä vähintään yksi kappale ostain, että näytetäänpä vaikka tuosta taas tuota videota. Ihan mukavia laakeja tommosesta 6 € padasta, että ei voi paljon enempää odottaa. Joo, laitetaanpa listaa. Sitten tässä on näitä muita. Dinosaur löytyy ja sitten tuo huulikanssi oli ehkä vähän semmonen kans omanlainen, että mahtaa olla semmonen homma, että pitää semmonenkin laittaa listan puolelle. Se on tosiaan tommonen 7 €, 16 laakia ja vilautetaanpa vaikka tätä videota tästä. Se ei tähän kameraan nytten tästä välity, mutta voitte käydä itse katsomassa alkuperäisen video, että vähän niinku tommosia kultapalmuja. Ja sitten on komiat nuo väripallot, mitä noista leviää. Joo. Lyönpä huulikanssi tänne. Näin. Täällä byrokratialla nämä pyromassat sun muut putkehalkasijat ja tämmöset, niin se on mukava, kun ne ilmoitetaan niin selkeästi, että näkee vähän siitäkin osviitta, että millainen tuote saattaisi olla kyseessä. Ja tää oli tosiaan mukava yllätys, että rantautui vihdoin ja viimein Ouluun tämä pulju, että pääsee tuliteostoksille. Sitten tässä on muutama tämmönen 15 € hintaluokan pata. Tuo Infected, se ei mikään kovin mahtavaa ollut, mitä mä videota on kattonut, että se on vähän niinku tommonen halvempi, mutta 30 laukausta, 20 millin putket tuossakin, niin jätetäänpä se ostamatta. Mutta sitten on tämä Tsernobyli, eli siinä on jo 25 millin putket, 25 laukausta ja ihan kivasti tuota pyromassaa. Kyllä se tuohon hinta on varmaan pakko ostos. Tsiikaillaanpa tuo video vaikka tästäkin. Nää on jo selkeästi vähän täyteläisempiä ja komeampia kuvioita kuin tuossa Houlikanssissa esimerkiksi. Se on tuo, kun kaliiperi kasvaa, niin kyllä se siinä näkyy. Joo, eiköhän lisätä tuohon listaan. Joo, mä luulen, että siinä oli nyt ne tuotteet, mitä tulee täältä ostettua ja tilanne saattaa toki muuttua, jos jotain ei vaikka oo ja niin edelleen, mutta vilkaistaanpa vielä näitä huvin vuoksi tässä videolla näitä muitakin. Ihan hyvällä pyromassalla, mutta ei mikään mahdottoman ihmeellinen videon perusteella. Ja siinä on kans, tää oli ihan komia, mutta mieluummin ajattelin ostaa sen 40 se Finlandia. Ja sitten on näitä mörssäreitä tuommoisella kaliiperilla.
kiloisia kakkuja. Ja lisää tämmösiä vähän ehkä mun budjetista yli meneviä. Ja tässä on näitä ilmapommeja. Näin mitään älyttömän ihmeellisiä ollut nämäkään. Että en tiedä tuleeko koemielessä joku paketti ostettua, mutta jos noita patoja purkaisi ja siitä saisi sitten edullisia ilmapommeja niin kuin aiemminkin ruukannut tehdä. Joo, eipä tässä sen ihmeempiä tainnut olla. Jospa tommosen pipo saisi, jos saa sen rajan täytettyä. Se on tosiaan tuolla Idea Parkissa, eli Oulun pohjoispuolella tuo myyntipiste. Mutta joo, tämmönen video tällä kertaa, ja siinä on vähän näitä, jos jotain vielä kiinnostaa vilkasta. Voisi vielä laskea yhteen tuon summan, ja sehän on nopeasti laskettuna. Onko se 83 euroa? Joo. Ei mitään. Hyvää jouluodotusta kaikille. Sehän on jo tuossa huomenissa. Ja mä laitan vaikka tuohon korttia, jos kiinnostaa ilotulit aiheiset videot ja näin. Mutta me nähdään jälleen seuraavan videon merkissä, ja se on moro.